아, 안녕하세요. 말하세요, 오맨. 아이, 네. Ja sit, tiedätkö se mitä, se taloa, ei, meidän iso talo, mun kotia ei voi siirtää, mä oon ihan faa. Se tulee seuraavassa isossa patchissa. Jep, niin se oli vähän... usetusta. Joo, niitä pitää pettää, niitä eläimiä. Mä en vittu tehnyt niille mitään ikinä. Että ne antaa parempaa niinku lootia sen mukaan. Vaa, kaikki ammuttiin vitu blind. Kuuliks se? Jep. Mä ammuin kaikkia ne vaan ihan vitu sokeena. Yhden nimi on Deagle. A gift. Let's dance. Let's dance. Joo, mä oon tää. Raketus vaan. Oha, vittu, sillä oli kultainen pyssy. Joo, okei, okay, jolla kultainen pyssy. Joo, mä pysy ulttaa. Spike planted. Vitti kurkkaa sitä. Lol. Miten vitus mä en mukaan osu tota? Voi vittu. No one else could do this. I get away with these things. Switching sides. I'm out of here. Gotta go. Ei, se seks mä. Neljä. Let's go. Et sentään. Ei päästytin toilla liikaa. No oli kyllä aika hyvä. Niin oli. Ja sitä pelasin maan paskassa, niin paskin muuten täällä tasolla. Mitä vittuu? Miksi? Aha. Siellä ei ollut. One enemy remaining. Tää on kuvaa pysty. Ale mi se otto se. Kato, nyt jos sulla on kultainen pyssy, jos mä tappan toi yhden. Let's keep it going. Match point. Oh look, they're desperate. I'm out of here.
Ne on jetti. No jos mokei, mä... Tuu laittaa seinä tänne. Mä tuun. Siellä okei jo. Ai vittu, se osui muuhun. Joka vitu kerta toi ottaa multin pois. One less. Fire in the hole. Enemy safe. Niillä on kultainen pyssy. Joo, mä kuolin jo. Reissi ulti, se vaan jahtas mua. Joru B:llä. Player standing. Next. 30 seconds left. On siinä jossain. Teleportas vissiin. Joo, teleportas. Aika hyvä teleportti. Se save sitten se. Sudden death. Mä menin multi. Näkyy. No mua jahtas vitu reissi ultilla, saatana. Mä en tiedä, mitä silläkin oli ulti. Tänne keskelle, no tänne keskelle ottaa, ottaa tuota noin torbeja tossa keskellä. Okei, ne on kyllä aika paskoja. Voit laittaa se silti. Se tulee reissi miinus. Näetkö missä se oli? Minimapista? Okay. Ei. Joo. Mitä sä tähän enää jäät? Tiedät, sä on nyrkoin takaisin, se heittää vaan flashin, sä kuolet. Stunni oli ihan ok yritys, mutta ei se stunni tule estää sitä, että se ampuu sua silti. Onks vaan mennä B:lle? 10 seconds left. Voi plantaa sitten. Mä en saa ainakaan plantaa tänne. Defenders win. Sepposta. Vielä pelaa? Mitä? Vielä? Vai? Joo. Mä ajattelin, että pelataan yksi unrated ja sitten mennään. Oh. Oho, olipa vähän huono.